iloinen ampiainen eksyi suureen kaupunkiin. Kadun kulmassa siellä se törmäsi vanhaan rokkariin. Rokkari säikähti kunnolla ja istumaan kellahti, kun se iloinen ampiainen vain enää päähän istahti. Hetken katsoivat toisiansa, sitten lausui rokkari: kun et pistänyt minua ollenkaan, lähde vieraaksi. Tarjoan sulle mä hunajaa ja soittoa huviksi. Kyllä vanhalta vielä onnistuu, oikein kunnon uubiduu. Siihen suostuikin ampiainen, oli vailla kotiaan. Kaikki ihmiset katsoivat kummissaan tuota paria. Rokkari vanha ja hilpeä kulki nenänpää pystyssä. Ja se iloinen ampiainen sai siinä istua kyydissä. Kun he perille saapui silloin, heti juhlat alkoivat. Ison rokkari hunajapurkkinsa taikoi kaapista. Siitä hän tarjosi vieraalleen ja olikin maukasta. Kun se iloinen ampiainen vain ehti suunsa aukasta. Sitten kitaran esiin nosti tämä vanha rokkari. Soitti ubididuun sekä jonkun muun laulun kauniisti. Siivillä yhdessä tahtia ja tanssia ilmassa, eikä iloinen ampiainen kai enää vaihda